y lo Moisés. Tämänpäiväisen esitelmän nimeksi on jäänyt hyvän ja pahan koulussa. Tämä on aika kiva katsella teitä täällä, kun kaikki on tullut sunnuntain kouluun, niin kuin pyhäkoulu. Olisi ehkä pitänyt antaa vielä vähän houkuttelevampi nimi, niin teitä olisi vielä enemmän, mutta hyvä näin. Kun me mietimme henkisen kasvun esteitä, niin aina törmäämme hyvän ja pahan ongelmaan. Ikuiseen ongelmaan ehkä. Melkein ikuiseen. Miten pahaan pitäisi suhtautua? Miten me pääsemme pahasta? Emmehän me voi vain ummistaa siltä silmiämme. Suuret opettajat sanovat, että pahaa ei pitäisi vastustaa. Mutta eikö sekin vain lisää pahaa maailmassa, jollei sitä vastaan taistella? Tällaiset kysymykset meitä askarruttaa aina tämän hyvä paha ongelman kanssa, kun sitä mietiskelemme. Mun lähtöajatukseni tässä esitelmässä on Isä meidän rukouksen lause: äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Me ollaan totuttu ajattelemaan, että kiusaukset tulee meitä elämässä vastaan